Huomenta. Kello on 8.30 aamulla ja mä oon tässä Hailuodon lautassa. Me ollaan menossa 4 kaverin kanssa saareen, Isolle Matalalle, sorsan pyyntiin. Meillä on mukana PJ-teltat, kaminat ynnä muut. Ja itse asiassa me lähdetään tuolla veneellä. Voi olla, että me joudutaan tekemään useampi reissu. Toinen vaihtoehto meillä on kaveri ottaa toisen pienemmän veneen matka. Me ajateltiin, että jos meille riittäisi yksi reissu silleen, että pakataan siihen toiseen veneeseen kaikki ylimääräinen romu ja hinataan se sinne Isolle Matalalle tuolla veneellä. Mutta se tässä selviää. 3 meitä nyt on tässä lautassa ja 4. kaveri tulee sitten 11 lautalla. Meillä pitää käydä ensin nyt purkamassa PJ-teltta ja laittaa se kassaan ja käydä siellä mun mökillä muutenkin hakkeen kuvat ynnä muut ja tämmöset. Ja siinä kestää nyt jonkun aikaa, että me ei ihan heti päästä tässä kuitenkaan lähtemään. Joo, nyt saavuttiin tähän Pöllän laiturille. Ja lyödäänkö me osa rommuista tuohon venneeseen jo. Onhan täällä tätä romua. Kinkäppi ihan täynnä ja pojillakin auto ihan täynnä. Tää voisi siihen venneeseen ottaa nämä pyssyt ja kaikista kalleimmat tuohon venneeseen. Laitella sitten toiseen venneeseen semmoset, mitkä ei haettaa vaikka uppoa. En mä tiedä. Nyt tää on itselläkin Sitä on tullut niin vanhaksi, että pitää jo halot ottaa mukaan. Ennen kuin aina mentiin tuonne, niin kerättiin niitä pikkurisuja sieltä, mitä muutamia sieltä saattaa löytyä sieltä täältä. Enää ei. Vasta muutama säkki otettu. Auto edelleen täällä. Nyt on kinkäppi tyhjä. Kinkäpit. Hei. Ja tuohon venneeseen kaikki. Kuka sulla on siellä kassissa? MP. Ei vaiska. Meikän nave. MP. Katoppa tuossa, meikällä on tuohon retkipaistin pannu. Onko kevyt? Aika kevyt. No, on käytännöllinen. Mikä tämä? Se on nave. Nave? Niin. Katoppa minkälainen. Ai meillä on lisää naveja. Pitää olla. Täällä on kato kepit ja kaikki. Eikö meillä nyt ole 18 niin katoppa metriä minkälainen. Mehän saadaan kierrättävä se koko saari. Kato, valakonen toiselta puolella. Toiselta puolella tämmönen. Joo. Onko vähän paha? Ei. Takkaa jos tulee, niin... Mutta nehän pitää torjua ennen sitä. Ennen sitä torjutaan jo. Joo. Minun auto on minun kumppareita ja housuja paljon tyhjyä. Alkaa tää venekin täyttyä. Ja kasaa pienellä. Lähdetään tuo toinen puoli täynnä. Tässä meillä on kyllä slaaneen ase. Ootapako se kohta Eipä näytetä. Ei näytetä vielä katsojille, että mikä sieltä tulee. Siinä se on. Tääkö näyttää? Näytä. Ja arvatkaa mikä tuon nimi on. Me nimettiin se Toussiksi. Niin sanottu magneetti. Jos tuolla ei tuu, niin ei sitten millään.
Hyvin menne. Niin. Vois riittää joo. Joo, sitten vaan Niken vene vielä. Kyllä. No tulleehan se. Ai et. Ai et. Ja otetaanko? Otetaan. Jaa, nyt alkoi tähistä. No niin, nämä romut tuo. Otetaan varata nää liinat mukaan. Nyt on jarrut pohoa, niin sä liukuu tuossa. Meinas mennä. Sehän liukuu joku 10. Yritätkö kunnolla jarruttaa, niin olisi lähtenyt. Hei, Sehän vähän liukuu. ei vielä vähän. Vielä vähän. Joo, hyvä. Mennäänkö antaa pois? Nouseekohan tämä rat? Nouse. Kyllähän pösö nousi. Voiko lähteä jo? Joo, oota. Elää vieläkö Juha? Aivan. Tuleeko perässä? Kunnon touhu. No joo. Jatkaa harjoittelua. Saanko mä jatkaa tästä? Jätetään. Oo siinä romu. Sitten aletaan miettiä tää 8 yöksi saareen. sininen naru. Tämä määrä romu. Että paljonko se sininen naru oli Missä pitkä? se on? Se on tuolla takaperillä. Joo. Niin. Kellontatesti. Helposti. Siinä tekee. Hyvin kellu ja näyttäisi tasaisesti oleva kamaa. Hukkapanikki. Ei tarvitse. Nätisti tulee. Mihin suuntaan mennä? Näin vaan taittaa sinne päin. Tuleeko se ihan kartana oikeesti koko ajan? Tehdään tuolla pohjalla. Ennen se kannattaa vauhtia vähän sitten.
Auttaako katsoa tekoälyltä? Onkohan sitten, että me mennään liian hitaasti, jos menisi täysillä, niin sittenhän se tulisiko... Tämä on periaatteessa vielä väärin. Tuo pitäisi olla tuo lenkki tuossa ja pitempi naru tuolta tänne menneestä. Niin, yksi naru. Niin. Siis Niin. ei vaan tässä tuo uumallinen lenkki, mutta menneestä parempi pitempi naru tänne. Niin. Joo. Ei mitään heikkoa. No takaisin tullessa on kevyempi. Takaisin tullessa on kevyempi tuo. Selvittiin tänne Ulapalle. Meillä on vähän ongelma tuon pikkuveneen kanssa, kun se tekee tämmöstä siksakkia, niin siinä oli liian lyhyt se veneen puolen naru tuohon. Se iskele soittaa kyllä. Mutta nyt täällä on niin tyyni ja ei ole merenkäyttöjä käytännössä ollenkaan, niin se ei haittaa. Me kyllä pärjätään, mutta sitten kun me palataan takaisin, niin meillä pitää keksiä siihen joku erilainen ratkaisu. Vaan nyt sitä ollaan menossa. Ai et. Nyt se tulee vähän paremmin. Pojat teki vähän sääntöjä. Nyt aletaan lähestyä päämäärää. Tuolla tuo yksinäinen puu, niin mennään sinne. Alkaa kääntää. Meillähän tuli nyt melko ongelma, kun tää on sumputettu tämä alue verkolla ihan täyteen. Niin meillä on pakko vetää yli, mutta justiinsa ennen tuota verkkoa niin nostetaan potkuri tai tuo moottori ylös ja siitä melotaan noitten päältä. Ei pystynyt mitenkään kiertämään, oli rannasta rantaan vejetty. Ei se auta. Tuolla on meidän määränpää. Yli päästiin. Minä voin tehdä. Ei. Paljonko vettä? Metri, 3. Lentää sarvaa. Niin lentää. Yllällä lentää. Tulee päälle, sukkana päälle. Koko ajan lentää. Voi sulla puhelimet tasku. Hyvä. Eli se lopetettiin moottorilla ajaa. Joo. No me tehdään niin, että jätetään tämä iso vene tähän ankkuroijaan ja kaikki romut nostetaan tähän pikkuveneeseen ja tuo me vedetään rantaan.
Jos tuosta välistä pääsi. Niin Halloumi pastaa valmiina. Ai kaakelperi. Ja kaikille riittää. Kaikille riittää. Sitä on eilen illalla tehty monta satsia. Nyt ollaan perin. Pakkihan kannattaisi melkein laittaa aamua varten valmiiksi tai iltaa. Niin, tännehän me käydään heittää kaikki. Tehdään passit. Laitetaan teltta. Eikä. Kyllä. Riuku valmiin. Onko siinä telttapaikka? Tuossa voisi olla. Joo. Tämä varmaan on paras mahdollinen. Tässä ei montaa länttiä oo. Tässä sitä on tajettu pitääkin. Tää on kyllä makia tää kouri. Kovia. Mikähän on tämäkin historia? Tässä on yksi koivu, joka kukkii vielä. Ko. 10 metriä sekunnissa tulta, niin Ei olekaan oikein. eihän sitä Ja valvoa. siis Faktahan se, että meillä on helpompi mennä takaisinpäin, kun me on kaikki ylimääräinen paino, niin ei se siitä jää kiinni. Hyvähän sitä on ollut. Nyt syön, kun nyt on niin hyvä setti, että Tuppakka, että se on hyvä. tuppaa. Ainakin mä, jos halloumista tykkään, niin ei voi... Niin, no eihän sitä ikinä tiedä. Kyllä... Saako vielä? Saako vielä korkeamman? Vielä yksi. Vielä. Joo. Ei enää, vitu. Nyt on hyvä. Anteeksi, ei paljon. Käymäpä kurkkaan. Urho! Joo. Sanse! Voitko kääntää tämä sinne puolelle ja sitten kiviä tähän? On kyllä mahtava. Tähti taivaskin. Ui. Niin pääset ilmat tulee sisään. Nyt Ja meillä on täällä tämmönen pihakassi. Täällä ei paljon oo. Ei paljon oo tilaa. Poikien kanssa sisustettiin. Niin. Estetiikkaa. Täällä oli yksi tämmönen. Eihän tuo kasvi haittaa mitään. Ei. Se on hyvä sukankuivasteli. Niin joo. Hainko ressui? Joo. Joo. Katsotaanko kuinka paljon muokata Sattuko just paskamahdollinen sinne? Eikö kylläkään se niin tuohon? En mä osannut ajatella. Kyllä se sinne. Ei mennyt. Pyssyykö se siitä? Sehän pyssyy. Joo. On sitä jo ihan pappa, kun sitä virittelee tämmöset retkisängit. Joka miehellä retkisängit. Se mukaan alkaa on viimeisen päällä. Oo. Kyllä mä oon kohta ansainnut sen. Joo, kiitos. Nyt saatiin syötyä ja lähdetään tekemään passipaikat kuntoon. Joka puolella lentää. Otettiin sille, että yksi mies ottaa pyssyyn ja
Siellä lintu. Onko ne siniset niitä? Siinä on nyt meidän kotus. Joo. Oltiin alussa menossa tuonne. Tuolla näkyy kivikotus, mutta päätettiin, että tultakin tähän vähän lähemmäs mantereen puolta. Pojat virittelee kotusta ja Juhan kanssa laitellaan kuvat. Ajateltiin, että tehdään uumalli tuohon eteen ja sehän vesilitu laskee aina vastatuuleen. Niin jos se kato tuolta päin tuulee, niin silloinhan ne lentää näin. Tai laskee niin tähän suuntaan, niin siksi se U on näin päin. Eli niitä olisi tarkoitus laskea johonkin tuo. Ja kotus on tuossa. Näkyyköhän meidän leiri tuolta? Se on hyvä, kun saa liikettä. Laitetaanko me tuulisolta? Laitetaan. Tässäkin on muuten yksi kivikotus. Aika hyvä. Hyvällä paikalla. Hyvä selkänoja. Ja oikein tommonen laaki ja kivi laitettu. Siellä näkyy PJ-teltta. Tuonne alun perin suunniteltiin. Mutta mennään sittenkin tuonne. Tuo vähän niinku lahden toiselle puolelle. Nyt hakkee kamaat ja lähdetään iltalennolle. Päästy takas leirille. Eihän se ota haulikko äkkiä selkään ja iltalennolle. Aurinko alkaa olla jo melko painunut. Pitäähän se leirilläkin olla kuvat. Laittan tähän yhden pikku letkan ja sitten meillä on tommonen vanha tuulikäyttäinenkin mojo. Niin se oli tarkoituskin, että tuo on meidän leirikuva. Pojat menee sinne passiin, mikä käytiin äsken tekemässä, mihin mennään sitten aamullakin. Ja mä ajattelin, että mä jään tähän leirin tykö passittamaan. Ja justiinsa äsken lensi 2 sorsaa tuosta aika läheltä, niin pitääpä nyt hakea haulikko ja ruveta passittamaan. Mikä auringonlasku, kattokaa. On se vaan komii. Pitäisiköhän mulla jäädä tuohon koivun taakse passi? Siitä on 2-30 metriä kuville. Voisi olla ihan hyvä. Tässä riittää hyvin, että pistää vaan penkin tähän koivuun vasemmalle puolelle. Siinä passitettu. Mulla on ihan pakko lopettaa jahti keskiksi ja kuvailla. Kattokaa kuinka komia täällä on. Kyllä ihan sairaan makia auringonlasku. Voisikohan tuo varmaan illalla on melko komiat revontuleet, voisin kuvitella. Pakkas yö.
Joo, olihan iltalento. Kyllä siinä yksi parvi vetäisi tämän teltaa yli ja sitten toinen hirviän kokoinen parvi ihan vierestä, mutta en kerennyt kyllä junttaamaan. Lensin aika aikaisin ja se kesti lyhyen aikaa, mutta kyllä näkyy paljon lintua. Ei sen puoleen. Pidän kyllä melkoisena ihminen, että jos huomenna ei aamulla saa lintu. Pitää nyt ruveta tekemään iltapallaa ja laittaa kaminaan tulet ja pakata reput valmiiksi ja muut. Ja sittenhän meillä tässä pitkä yö aikaa nukkua ja valmistautua aamulennolle.